Vuoro on kolminkertainen EM-kisojen mitalisti Kiira Korpi, ensimmäisenä suomalaisena siis mukana aikuisten Grand Prix-finaalissa. Hän voitti Moskovan Grand Prix-kilpailun, sijoittui Cup of Chinassa kolmanneksi. Kausi on ollut hyvä. Hieman vaivoja, selkäkramppia ja mahatautia, jotka häiritsivät valmistautumista tähän Sotsin kisaan, on takana, mutta toivottavasti luistelu tänään kulkee. Hyvin näyttää silti kulkevan kolmois-kolmois-tulppi-tulppi. Hieman varmaan joutuu vielä tekninen paneeli tarkistamaan tuota alastuloa, mutta hyvin Kiirosen taisteli sinne. Ja tämä kolmoisritti taas kerran Kiiralta tosi varmasti siihen. Viimeinen kaksoisakseli vielä tosi rutiininomaisesti sinne loppuun. Hieno suoritus, hieno luistelu Kiira Korvelta, siinä vanhat vaivat eivät paljoa painaneet, kun hän luistelee todella ponnistuneena tasapainoisen lyhytohjelma suorituksen. Hyvältä kyllä näytti Kiiran luistelu tänään. Onneksi teki sen päätöksen, että silti noista huonon valmistautumisen vaikeuksista huolimatta päätti lähteä. Tässä nähdään, ehkä vähän jäi vajaaksi tuo ensimmäinen kolmois-kolmois-yhdistelmä, mutta sen sitten näkee pisteissä, miten se arvioitiin. Mutta onneksi lähti ja luotti siihen, miten hyvä Kiiralla on kuitenkin ollut se alkukauden harjoittelutausta. Että kyllä se rutiini näkyy tässä lyhytohjelmassa. Molemmat valmentajat tällä kertaa mukana, sekä Maaret Siromaa vasemmalla että Susanna Harala. Vertailu käy kisaa johtavaan Japanin Akiko Suzukiin, joka kokosi komeat pisteet, kuten näimme, tasan 65. Venäjän Elisaveta Tukka-Misheva on toisena, mutta ei ole enää. Kiira luistelee lähes ennätyspisteensä, kauden parhaansa. Hieno suoritus, joka tässä vaiheessa oikeuttaa kakkossijaan.